yötänä. Epäusko on jäänyt ulos näistä ovista, sehän on hieno asia. Me olemme iloisia yhdessä Metsoveljen kanssa, että pääsimme tulemaan tänne. Pari mehtoa tuossa matkalla tiputettiin, jatkettiin matkaa, tultiin tänne. Ei vaan, ei vielä ole se aika, mutta saamme yhdessä joka tapauksessa tänään täällä kertoa teille kaikkein parasta uutista. Jeesus Kristus elää ja toimii tänään. Ja vieläpä meistä huolimatta. Siinähän se salaisuus onkin. Tänä iltana meistä jokainen vuorollaan antaa töräyksen ja kertoo, mitä Herra Jeesus Kristus on tehnyt meidän itse kunkin elämässä. Ja myöskin se, mitä Jumala on laskenut sydämelle muuta. Ja sitten me yhdessä laulamme ja laulatamme teitä. Ja haluamme, että kaikki saavat tällä tavalla yhdessä iloita ja olla iloitsemassa. Ja jos et pääse muuten virtaan mukaan, niin sano näin, että voiton merkki, Jeesus elää vee. Niin johan tuntui paremmalta. Heti huomattavasti paremmalta. Mutta tietysti elämässä on erilaisia vaiheita, jotka saattavat meitä viedä sellaiseen alavireeseen, koska me olemme ihan luonnollisesti ihmisiä ja meille tulee elämään vaikeuksia ja onnettomuuksiakin ja sellaisia asioita, että me tarvitsemme sitten muiden apua ja esirukousta. Mutta kaikkein tärkein on se, että me tiedämme, että on korvat taivaassa, jotka kuulee, silmät, jotka näkee ja käsi, joka toimii. Ja Jumala vastaa rukouksiin tänäkin päivänä. Ihan tässä alkuun pieni Jumalan sana ennen kuin päästetään nämä vilkkaat miehet vauhtiin. Se löytyy täältä Markuksen evankeliumista ja 11. luku ja jae 25. Tämä on teille tuttu Raamatun kohta, siis Markuksen evankeliumin 11. luku ja jae 25. Kun seisotte rukoilemassa, antakaa anteeksi, jos teillä on jotakuta vastaan, niin että myös teidän isänne, joka on taivaissa, antaisi teille anteeksi teidän rikkomuksen. Voitetaan vielä uudestaan. Kun seisotte rukoilemassa, antakaa anteeksi, jos teillä on jotakuta vastaan. Niin, että myös teidän isänne, joka on taivaissa, antaisi teille anteeksi teidän rikkomuksen. Meillähän on kaikenlaisia velkoja täällä, eikö no? Kenellä on velkaa pankkiin, kenellä on sanavelkaa, kun toinen puhui niin paljon, niin ei ehtinyt sanoa sanottavaansa ja jäi vähän niin kuin makuhaavolle kieli, että kun tavataan, niin sitten minäkin sanon sanottavani. On tullut sanavelkaa. Jollakin on kalavelkaa. On vähän niin kuin tullut sellainen mieli, että ei tämä homma sujos, ei vähän niin kuin pääse näyttämään, että minäkin täällä olen olemassa. Niin. Ja jollakin on univelkaa. On liikaa touhuttu ja tukka putkella venty ja ei ole tarpeeksi saanut nukutuksi. Nehän on tutkineet, että koko ajan ihmisen unien määrä ja tarve ei ole muuttunut, mutta se, miten ihminen nukkuu, niin on muuttunut. Ihminen nukkuu jatkuvasti vähemmän ja vähemmän. Sen takia täällä on niin paljon hermostuneita ihmisiä maan päällä. Tänä päivänä, kun ei tarpeeksi nukuta. Mutta sitten meillä on yksi velka, joka on äärettömän ajankohtainen. Se on syntivelka. Tässä kerrotaan, että kun me rukoilemme ja seisomme yhdessä, ei mitään, että nuukutaan jossain puoli hämärässä ja ei tiedetä, mitä tehdään, vaan seisotaan ja rukoillaan Jumalan edessä. Ja siellä havaitaan hetkinen, joku painaa minua, on velka. Minä en ole antanut anteeksi veljelleni, koska mehän tarvitsemme kaikki taivaan isän anteeksi antamusta. Ja mitä kautta se tulee? Jeesuksen Kristuksen kautta ja hänen verensä kautta kolkatan
sovintotyön kautta. Amen. Ja tätä velkaa meillä kaikilla on. Velkaa, joka on tullut synnin myötä. Se alkoi Aadamin ja Eevan kohdalla, kun he lankisivat paratiisissa. Ja sitten me olemme saaneet perintönä koko ajan maistaa sitä, että ihminen vaan on, vanha Aatu tulee matkassa mukana ja aiheuttaa meille jatkuvia ongelmia. Se ei tarvitse ajokorttia, mutta se ajaa meidän vieressämme kaiken aikaa. Ja se ei tarvitse matkalippua, se ei tarvitse passia, ei tarvitse viisumia. Ja se ei onnetun osaa nukkuakaan. Jos yöllä herää ja kismittää, niin vanha Aatu nousee heti välittömästi kertomaan meille, mitä tarvitsee tehdä. Ja tämä johtuu siitä, että meillä on tämä syntivelka. Mutta siihen syntivelkaan tulee sovitus sillä tavalla, että me uskomme Jeesukseen Kristukseen, koska hän sovitti meidän syntimme ja maksoi meidän velkamme Golgatalla. Amen. Sana, jota kreikan kieli käyttää siinä kohdassa, kun Jeesus sanoi, että se on täytetty, niin kreikan kielen kohdalla se sana on, se on maksettu. Syntivelka maksettiin Golgatalla, ja sitä me olemme täällä teille kertomassa. Amen. Kyllä kannatti tulla vierailemaan, kuulkaa. Näin valtavan uutisen kanssa. Joo, ja me tarvitsemme tätä asiaa nyt teille kertoa. Mutta jos sinun sydämessäsi on jotain, joka murehduttaa, että kyllä se kaveri kerta kaikkiaan puhuu sillä tavalla, että ja sanoi ja tekikin, että tekisi mieli hiukan kalavelkoja maksaa takaisin, niin jätetään sekin Jeesukselle Kristukselle tänä iltana. Jos kaihertaa sydämessä, niin annetaan anteeksi itään ja länteen ja etelään ja pohjoiseen ja ollaan valmiit sanomaan, että Jeesus siunaa heitä kaikkia. Oikein tupla siunaus, Anna. Mieluummin enemmän kuin minulle, niin tällä tavalla kun me teemme, niin Jumala pääsee sitten avaamaan meidän sydämemme hänen viitoittamalla tiellään niin, että me voimme olla myöskin siunaukseksi ympäristölle. Amen. Ja nyt ei muuta kuin jatketaan, että huvina kuuluu. Joo. Amen. Ja te tunnette kaikki tämän laulun, olkaa mukana samalla kun tässä lahjaa kerätään, niin kun Herran henki valtaa minut. Mä en tiedä, se taitaa olla siellä vihkuussakin, joku se ei tiedä, mutta tämä on helppo laulu. Ja tulee muita lauluja. Come on.
sydämen aivan koko. Jumalan armo ja rauha. Mutta hieno oli kuulla noita esirukousaiheita. Ihan Jumalan profeetallinen ja rukouksen henki on täällä läsnä. Siis, rukoilisitko noiden puolesta? Joo, ehdottomasti rukoillaan saman tien. Joo, kiitos rakas taivaan Isä, että sinä näet tämän sinulle annetun rakkauden lahjan, Herra. Ja kiitos, Herra, että sinä siunaat sen ja sinä edennät sen, Herra. Kiitos, Herra, että sekin tekee sen työn, mitä varten sinä olet tämän kerännyt. Ja Herra, se on sinulle annettu, Herra. Ja Herra, se on sinun käyttöösi ja sinun työn eteenpäin menemisen tähden, Herra. Kiitos, että sinä olet voimallinen. Ja Herra, kiitos siitä, että evankeliumi menee tänä päivänä eteenpäin. Se ei ole pysähtynyt eikä pysähdyt tänne Hämeenlinnaan missään tapauksessa, vaan menee eteenpäin aina maailman ääniin saakka, niin kuin tänä päivänä kuultu Jeesuksen nimessä. Joo, tosiaan profeetallisessa hengessä ja tämmöisessä esirukouksen hengessä on mukava olla tässä. Todella mukava olla. Ja siitä Jumalan rauhasta, kun puhuttiin, niin hienoa omia se tänne sydämeen. Mä olen oikein etsimällä etsinyt sitä nyt tässä viimeisen, sanotaan, tämän vuoden aikana. Ja mähän on ihan nöösipoika näihin verrattuna. Nämä on ollut niin kauan aikaa uskossa ja meikäläinen on ollut vasta reilu 20 vuotta, mutta hän on sieltä jostain 60-luvulta ja kaikkea tämmöistä. Se on tuoreempi usko kuin meillä. Niin. Eikö meillä joka päivä ole sama uusi usko? Eikä alimmaiset pääse hommetuntumukseen. Se on just näin. Mutta jotenkin mä olen niinku sydämessäni halunnut etsiä ensin Jumalan valtakuntaa. Se on yksi mun mielestä Raamatun avainjakeita, etsiä ensin Jumalan valtakuntaa, hänen tahtoaan, että tapahtuisi juuri niin kuin hän on suunnitellut. Jeesus teki sen. Hän tahtoi noudattaa sitä isän tahtoa. Kaikki te tunnette ensimmäisen Samuelin kirjan 15. luvun tapahtumat, kun Jumala oli sanonut Samuelin kautta Saulille, että tuhoa ne amalekilaiset ja kaikki tuho omaksi. Älä ota sieltä mitään, vaan tuhoa ne kaikki. No kuinkas kävikään Saul, kun teki omasta mielestään niin kuin oli käsketty ja lähti sinne tuhoamaan, mutta hän antoi väkensä ottaa sieltä niin sanotusti parhaat palat päältä pois. Tuhos vaan ne vähän jonni joutavat ja nämä kaikki tämmöiset. Ja Samuel, kun tuli paikan päälle ja huomasi, mitä oli tapahtunut, niin hän sanoi Saulille, että miksi et kuunnellut Herran ääntä, vaan syöksyit Saalin kimppuun ja teit sellaista, mikä on pahaa Herran silmissä. Miksi teit sellaista, mikä on pahaa Herran silmissä? Saul vastasi Samuelille, tämä on muuten 15 ja 20. Minähän olen kuunnellut Herran ääntä ja tehnyt sen matkan, jolle Herra minut lähetti. Minä olen tuonut Agagin, Amalekin kuninkaan, ja vihkinyt Amalekin tuhon omaksi. Mutta väki otti parhaan osan tuhon omaksi vihitystä saaliista, lampaista ja naudoista, uhratakseen ne Gilgalissa Herralle, sinun Jumalallesi. Huomaatteko te tässä samantyyppistä käytöstä kuin mitä Aadam aikoinaan sanoi? Kun Jumala kysyi, että mitä sä oot tehnyt? No kun toi vaimo, jonka sä mulle annoit, hän antoi minulle ja minä söin. Ja vaimo taas sanoi, käärme petti minut. Koko aika vieritetään syytä sinne toiselle siitä, että ei ole noudatettu sitä, mitä Jumala on sanonut. Ja mitä Saul sanoo vielä? Uhratakseen ne Gilgalissa Herralle, sinun Jumalallesi. Hän ei ottanut ollenkaan, että minun Jumalalleni, vaan sinun Jumalallesi. Hän ei ollut vielä sisäistänyt sitä, jos tässä nyt sanotaan Vanhan testamentin puolella, Jeesuksen sisäistä tuntemista.
Silloin Samuel sanoi, ovatko polttouhrit ja teurasuhrit Herralle yhtä mieluisia kuin kuuliaisuus hänen äänelleen? Kuuliaisuus on parempi kuin uhri, tottelevaisuus parempi kuin pässien rasva. Anna käynyt sanoa oinasten rasva. Kuuliaisuus, tottelevaisuus. Se on juuri näin, eikä mitään muuta voida olettaakaan. Ja Miikan kirja sanoo 6. luvussa kohdassa, mitä Herra vaatii ihmiseltä. Ovatko Herralle mieleen 1000 pässit, 10 000 öljyvirrat? Annako esikoisen rikoksestani ruumiini hedelmän sieluni syntijuuriksi? Hän on ilmoittanut sinulle, ihminen, mikä on hyvää. Mitä muuta Herra sinulta vaatii, kuin että teet sitä, mikä on oikein, rakastat laupeutta ja vaellat nöyrästi Jumalasi edessä. Vaellat nöyrästi Jumalasi edessä. Mitä sanoi? Mitä teki Jeesus? Jeesus teki juuri sitä, mitä tässä sanotaan. Hänellä oli Jumalan muoto filippiläiskirjeestä, mutta hän ei katsonut saaliikseen olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä. Te tiedätte, että jos ihminen on täynnä itseään, niin siihen on vaikea muuten saada evankeliumia sisään. On niin vaikeaa. Maljat on täys. Se on valuu kuin hanhien selästä. Tai sanoisiko metson selästä. Voisi sanoa niin. Hän tyhjensi ja otti orjan muodon. Hän tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olemukseltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä. Hän antautui siihen Jumalan tahdon alle. Ja tämä on yksi tärkeimpiä asioita ihan meille jokaiselle. Nöyryys, puhtaus ja laupeus. Amen. Joo. Nämä olen saanut vanhemmalta emerituspastorilta opin sanat, jotka on oikein juurtunut tänne selkärankaan. Hyvä, kiitos Jumalalle. Amen. Mutta ne on hyvät sanat. Ne on hyvät sanat. Ne on ehdottoman hyvät sanat. Ne oikein elää tuolla sisällä. Niin hän nöyryytti itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, aina ristin kuolemaan asti. Hän ei tehnyt syntiä, vaikka hän tuli ihmisen kaltaiseksi. Tämä on just yksi niitä tärkeimpiä asioita, mitä meidänkin tulee tehdä. Ja mitä sanotaan Kolossalaiskirje 3? Kehotetaan oikein, pukeutukaa, siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen. Ollaanko me armahtavaisia? Pitäisi olla. Mutta ollaanko me? No eihän me voida itsessämme olla. Me ollaan ainoastaan Jumalan armon alla, kun ollaan, niin silloin voidaan olla. Pukeutukaa siis sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen. Me ollaan joskus ainakin näennäisesti ystävällisiä. Nöyryyteen, taas tämä nöyryys. Lempeyteen ja pitkämielisyyteen. Tässä on niitä hengen hedelmän osia. Sehän koostuu sitten vielä itsensä hillinnästä ja sävyisyydestä ja kaikesta näistä uskollisuudesta. Jos se hengen hedelmä saa meissä kasvaa ja me ymmärretään se, että kun se meissä kasvaa, niin se on Jumalan työ. Ei se ole meistä. Me ei voida puristaa itsestämme yhtään mitään, vaan Jumalan armolahja on koko hengen hedelmä. Ja kun me sitä, siinä on muuten Galattalaiskirjeessä on pitkä lista näistä 5. luvussa, vaeltakaa hengessä. Minä sanoin, vaeltakaa hengessä, niin ette toteuta lihan himoa. Eli oikein hirvityksen kylmät väreet. Liha himoitsee henkeä vastaan ja henki lihaa vastaan. Siellä on ainainen taistelu. Ainainen taistelu. Se on totta. Mutta mitä meidän tulee tehdä? Me tulee hengellä kuolettaa lihan teot. Mä sanon myöskin, että hengellä kuolettaa lihan mieliteot. Meidän mieli tekee yhtä sun toista. Mutta onneksi Jumalan pyhä henki, se on vuodatettu meihin. Se on vuodatettu meihin.
Ja me nyt ollaan välillä vähän semmoisia kuin vanhoja jauhosihteä tai seuluja. Vuotaa. Mutta hän antaa uutta. Ja hän täyttää meidät. Eli täyttykää jatkuvasti. Jatkuvasti hengellä. Täyttykää hengellä. Se on meidän jokapäiväinen tehtävä, me ihan aamusta lähtien. Kun me herätään, me saadaan kiitos Jeesus tästä ihanasta armon aamusta. Mä haluan oikein nähdä, mihin haluat meitä tänään johtaa, mihin haluat viedä minua tänään. Nythän on tuonut minutkin tänne näiden muiden metsojen mukana. On ihana olla taas, siitä on kuulemma joku 3 vuotta, kun me ollaan oltu viimeksi. Mutta on hienoa olla täällä taas teidän kanssanne. Ja täyttyä pyhällä hengellä. Täällä me yhdessä täytytään. Niin, hän yhdessä hän antaa meille koko ajan. Ja sitten on eri lista näitä lihantekoja, ne on ilmeisiä, mutta eihän me niihin kiinnitä huomiota. Ei. Koska ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omia, ovat ristiinnaulleet lihansa himoineen ja haluineen. Jos me hengessä elämme, vaeltakaamme myös hengessä. Eikö niin? Sitä me saadaan tehdä. Siihen me taadaan. Ja etsitään Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskautta, niin kaikki annetaan meille siinä ohessa. Kaikki mitä me tarvitaan. Ei mitään sellaisia ylisuuria, että Herra anna mulle purjevene tai anna mulle, mä haluaisin tai mersulla vaihteeksi. No, senkin hän voi antaa, mutta ei se ole niin tarpeellista. Me riittää. Kyllä me volkkarillakin päästään eteenpäin. Eiks niin? Se on kansanauto. No niin, vaikka sille. Joo. Eli älkäämme tavoitelko turhaa kunniaa ärsytelle ja kadehtien toisiamme. Koska siitähän kaikki lähtee, kun me aletaan kadehtia toisiamme. Täytytään pyhällä hengellä ja iloitaan siitä, mitä hän haluaa tänäkin meille antaa. Aamen Jeesuksen nimessä. Hei muuten! Tässä olisi kirja. Juhani Huotari, vainotun kristityn asiamies. Tämä on kirja, joka kannattaa ehdottomasti lukea. Tässä on vauhtia ja vaarallisia tilanteita, Jumalan ihmeitä ilman määrää. Mä oon itse lukenut tämän joskus, milloinkohan tämä tuli. Minusta ei ilmesty. Niin. Mä luin tämän ja nyt mä oon niin paljon unohtanut, mun täytyy lukea tämän uudestaan. Mutta ei ihan oikeasti, tämä on niin vauhdikas kirja. Kannattaa lukea, mitä on tapahtunut niin Jussin kuin Vesankin elämässä. Ne on yhdessä toilailleet ympäri maailmaa ja ympäri Suomea, vieneet evankeliumia eteenpäin. Niin volkkarilla kuin millä tahansa ajoneuvolla ja moottoripyörilläkin on menty ja mitä kaikkea. Ja siellä on osoitettu aseella ihan valmiina, nyt ammutaan ja ei kun aset on tehty toimimattomiksi. Ihmeitä ilman määrää niin täällä Suomessa kuin Etelä-Amerikassakin. Ja sitten tämä on ihan 2018 on viimeiset tapahtumat, kun kerrotaan vähän perheestä ja muuta. Tilaisuuden jälkeen Jussi on tuolla valmiina myymään ja työt menee evankeliumin eteenpäin viemiseksi. Ja sano vielä 20. Ai niin, olihan täällä joku hintakin. 20. Only 20. Only. Joo, vain 20 euroa. Yes. Niin kannattaa ostaa. Joo, ehdottomasti. Ehdottomasti. No niin, me lauletaan nyt. Kuulkaa mukaan lauluun. Täällä on tämä 200, mikä tämä minulta lasi tai pois, niin 230 tämä on. Ystäväin alla hän. Eemo. Eemo. Onko se niin? Jaa, 255. Ensin hörpätään. Thank you.
tunnen kansat ystäväin. Kansasi mä tahdon käydä eteenpäin. Tiedä se kunnillinen päivä olla toi. Arkisen varmauden eteen soi. Jorman kanssa puhuttiin, että on hienoa, että teillä on kaksi mahtavan kaunista lippua tuolla, eivätkä ole missään jossakin pienessä nurkassa piilossa, vaan todella esillä tuolla. Suomen lippu, joka on tietysti erittäin tärkeä, että se on myöskin rukouksemme jatkuvasti, että tämä meidän maamme ja kansamme saisi kokea vielä voimallisen herätyksen. Siinähän on risti tuossa meidän lipussa, joka muistuttaa ja pitäisi muistuttaa aina ihmisiä siitä, että millekä pohjalle on myöskin tämän kansan perustus laskettu. Eli laskettu sille pohjalle, josta Raamatussa Kristi kertoo. Sille pohjalle on laskettu aikoinaan perustus, mutta tiedätte sen, että kaikki, että kuinka paljon tänä päivänä revitään alas sitä sanomaa, jota tuo risti edustaa. Ikävä kyllä. Ja siksi meidän pitäisi varustautua nyt enemmän vielä vaan taisteluun siihen, että kaikki nuo synnin ja vihollisen vallat ja voimat, jotka vyöryvät meidänkin kansan ja maamme ylitse uudelleen ja uudelleen, niin me saataisiin oikein voitto niistä kaikista niistä henkivalloista ja voimista. Nyt on kysymys ihan siitä taistelusta, nimenomaan. Ja kun tuo toinen lippu on Israelin lippu, niin sehän muistuttaa meille siitä, että mitä elävä Israelin Jumala on tehnyt, halleluja. Ja mitä hän tekee edelleen, halleluja. Ja että Jumala, joka antoi lupauksen Israelin kansalle siitä, että hän on luvannut olla heidän kanssaan ja vievä voittoon myöskin työnsä Israelin kansan kohdalla,
niin ne lupaukset, mitkä hän eräänä päivänä antoi, ne pitävät enemmän kuin 100% paikkansa. Niihin voimme luottaa. Siihen, mistä risti puhuu, siihen voimme luottaa. Täydellisesti laskea elämämme siihen. Mutta voimme luottaa täysin siihen, että tämä sana, mikä Jumala antoi myöskin Israelin kansalle, pitää paikkaa. Ei koskaan horju. Taivas ja maa horjuvat ja katoavat eräänä päivänä täydellisesti. Mutta minä sanoisin näin, ymmärtäkää oikein. Me olemme, niin kuin joku sanotaan, että luonnon ihmisiä, ja minä olen luonnon ihminen, tykkään mieleni olla luonnossa ja niin edespäin. Ja vaikka nämä pojat ampuu vähän niitä, että siellä niitä luonnon eläimiä, niin hyvässä mielessä, jos ketään voi ampua hyvässä mielessä. No joo, mutta joka tapauksessa no, ymmärrätte, mitä tarkoitan sillä. Ja Raamattu sanoi, että Jumala asetti ihmisen varjelemaan ja viljelemään ja varjelemaan maata. No, ihan totta. Joo. Mutta sitten, tämä höpötys ja tämä henkivalta ja voima, joka sitten tahtoo tällä enemmän palvella luotua kuin luojaa. Ja on kysymys tässä viherhommassa siitä, että enemmän palvellaan enemmän luotua kuin luojaa. Juuri näin. Ja nostetaan se korkeammalle. Ja mehän tiedämme, että näin tapahtuu edellä päivänä, että tosiaan kaikki tämä, mikä on kerran rakennettu, tulella hävitetään. Mutta Jumala on rakentanut niille, jotka häneen uskovat ja Jeesuksen Kristuksen uskovat, ikuisen ja iankaikkisen valtakunnan. Hän luo uudet taivaat ja uuden maan, jossa ei enää synti asua. Ajatakaa, mitä ihana olotila. Mekin saadaan kokea se, että synti ei enää asu meissä. Kiitos Jumalalle. Niin kuin Jussi sanoi täällä, että se vanha Aatu vielä vaan täällä yrittää kulkea mukana. Mutta eräänä päivänä, kun täältä nytkin tietysti olemme Jeesuksessa, Kristuksessa uusia luomuksia, eikö niin? Olemme uusia luomuksia. Se Raamattu sanoo, se joka on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Se mikä on vanhaa on kadonnut. Uusi on sijaan tullut. Ja siihen taas Yrjö viittasi hienosti, että meidän tulee nimenomaan elää sen uuden luomuksen mukaan. Elää siitä elämästä, mitä uusi luomus on tuonut meille ja tuo meille Jeesuksessa Kristuksessa. Siitä me eletään. Halleluja. Mutta siitä huolimatta, vaikka me uusia luomuksia taistelua käydään, niin kuin Jussi sanoi täällä, me joudumme siihen taisteluun. Heillä on hengen taistelu. Ja täällä vielä elämässä, mutta eräänä päivänä se taistelu päättyy. Halleluja. Eräänä päivänä, kun olen Jumalan valtakunnassa, ei ole syntiä, ei ole itkua, ei ole sairautta, ei ole mitään sitä pahaa, mitä tässä maailmassa on. Minkä synti toi tähän maailmaan? Ei ole mitään siitä. Ajatelkaa, sinne me olemme matkalla. Ja niin kuin täällä sanottiin myöskin, että sitä varten me julistamme evankeliumme, että me saisimme monet ihmiset sinne Jumalan iankaikkisen elämän kirkkauteen. Niin kuin Bonke sanoo aina uudelleen, mä olen syttynyt niistä Bonken kirjoista, vaan enemmän. Tulta! Evankeliumin tulta! Nyt pitää antaa evankeliumin tulta tälle kansalle. Ja ratkaisun paikalle. Valitse Jeesus! Tai valitse sitten oma tiesi ja vihollisen tie. Niin, mutta me rukoilemme, että ihmiset valitsevat Jeesus-tien. Amen. Niin kuin Bonke sanoi, että me tyhjennämme helvettiä ja täytämme taivasta. Amen. Jeesuksen nimessä. Amen. Tyhjennämme helvettiä ja täytämme taivasta. Amen. Ihmiset täytyy repäistä pois sieltä helvetin tieltä. Nythän ei saisi puhua enää helvetistä. Amen. Ei semmoista olemassakaan. Kauhistuttava eräs pappikin, minunkin tuntema hyvin pappi, kirjoittaa jossakin, että taitaa olla sittenkin, että Jumala päästää kaikki taivaaseen. Oho. Ja minun tuntemme uskovainen pappi. Taitaa olla niin, että Jumala päästää kaikki taivaaseen. Voi kuinka ihanaa olisi, että näin olisi, mutta kun Raamattu kertoo toisin, ja me uskomme siihen, mitä Raamattu kertoo. Sen tähden Jeesus muuten puhui ja varoitti ihmisiä iankaikista kadotuksesta helvetistä. Enemmän helvetistä kuin taivaasta. Koska hän halusi, että ei yksikään ihminen joudu edellä päivänä helvettiin. Iankaikkiseen eroon elävästä Jumalasta. Siitä on kysymys. Ja kun on kysymys tuosta toista lipusta, niin kuin sanoin, Israelin lipusta, niin ei ole kysymys on siitä, että me jotenkin poliittisesti puhumme Israelista ja siunaamme Israelia, rukoilemme Israelin puolesta ja olemme sillä puolella.
silloinkin on kysymys hengellisestä taistelusta. Miksi? Koska tuo lippu ja Israelin kansa, ennen kaikkea, muistuttaa siitä, mitä Raamattu kertoo elävästä Jumalasta. Mitä elävä Jumala tekee tänäkin päivänä. Että hän elää, hänen sanansa elää, hänen sanansa toimii. Ja hän on niiden sanojensa takana. Kiitos Jumalalle. Tässä vaiheessa haluan myöskin teille kertoa, kun liittyy tuohonkin, mutta tuon isälippuun. Muistatte varmaan, en käy hirveän pitkälti ja selostamaan, kun ei ole tarvista. On saanut Jumalan armosta olla myöskin tässä juutalaistyössä, Israelin kansan työssä ja juutalaisten tavoittamassa myöskin mukana omalta osaltani, pieneltä osaltani. Monet muut on siinä mukana. Te olette mukana, siinä tiedän sen, koska nuo liput puhuvat siitä ja tuo lippu puhuu siitä, että siunaatte täällä Israelin kansaa, eikö niin? Joo. Ja siinä on niin kuin tuossa puheenvuoron, siinä on valtava salaisuus, kun me siunaamme Israelin kansaa. Valtava salaisuus. Jumala siunaa niitä, jotka Israelin siunaa. Se on vaan näin Raamatussa. Olen myöskin ollut mukana tässä Exodus-työssä ihan sieltä 2000, siis voi sanotaan nyt näin enemmän sitten 2004-vuodesta lähtien semmoisessa Exodus-toimikunnassa ja ISEIN työn kautta sitten tässä, myöskin tässä Exodus-työssä ja saanut olla myöskin sitten näitä hakemassa Pietarista ja nyt sitten viimeksi näitä juutalaisia, jotka sitten Suomen kautta ovat muuttaneet tuonne ja muuttavat Israeliin. Niin nyt tuoreet terveiset teille tuolta Murmanskista. En ole koskaan siellä aikaisemmin käynyt, mutta nyt jälleen oli 6 sieltä lähtiä. Tai itse asiassa tämä perhe, nelihenkinen perhe, oli Arkhangelista asti tullut ensin junalla 1,5 vuorokautta Murmanskiin. Ja sitten sieltä Murmanskista otimme heidät sitten kyytiin Erkki Helistekankaan kanssa, joka tuolla Rovaniemellä asui, ja hän on jo vuosia, taitaa olla 10 vuosia sitten myöskin tehnyt tätä palvelutyötä, että hän hakee sitten aina sieltä Murmanskista nämä lähtijät sitten tuonne Rovaniemelle, ja sitten sieltä pistetään junaa, ja sitten Helsingistä on muun muassa ottanut vastaan niitä, ja sitten laitettu lentokoneeseen tuonne sitten lähtevät Israeliin. Siihen maahan, jonka Jumala lupasi heille antaa, ja sitten oli Murmanskista pariskunta myöskin, ja eli 6 henkeä, saimme jälleen tuoda sieltä, jotka sitten tekivät alian, eli muutoin Israeliin, niin kuin tiedätte, mitä se on. Se on muuten valtava siunaus, että suomalaiset ovat saaneet olla tässäkin Jumalan välikappaleena, että tämä Exodus-työryhmä ja monet muut ryhmät niin ovat 10,000 Venäjän juutalaisia saaneet olla auttamassa tekemään alia Israeliin. Amen. Se on suuri siunaus meille, kun ollaan saatu olla mukana. Nyt monet puhuvat siitä, että siis Venäjällä, nykyisellä Venäjällä entisellä alueella, niin että vielä olisi noin 1,000,000 juutalaista siellä, ja joiden pitäisi tehdä alia sieltä. Ja monet puhuvat siitä, että vielä on tulossa tämmöinen niin sanottu suuri alia. Nythän silloin 90-luvulla, kun Neuvostoliitto hajosi ja sitten avautui jälleen nämä tilanteet, niin tiedätte varmaan, että silloin lähti suuri joukko näitä Venäjän juutalaisia, ja me eri kautta ei ehti, jos kaikki Suomen kautta lähellekään menneet, niitä meni eri kautta laivoilla ja lentokoneilla ja niin edelleen. En käy siitä enemmän puhumaan, te tiedätte varmaan siitä. Ja silloin oli tämmöinen aika voimakas Exodus sieltä Venäjän alueelta. Eli tällä hetkellä hän Israelissa asuu 1,2 miljoonaa Venäjän juutalaista. Mutta nyt monet arvelevat, että vielä siellä on ehkä 1,000,000 juutalaista. Ja nyt on nähneet monet kokeilleet, että pian on käsillä se aika, jolloin milloin se on, en tiedä, mutta pian on aikaisemmin säkin ollen, ehkä tulee suuri semmoinen muuttoaalto vielä tuolta. Muutenkin tämän maailman ajan tilanteet pahenevat. Tiedätte antisemitismi, miten se nousee eri puolilla maailmaa. Tiedätte sen varsin hyvin. Siinä on yksi rukousaihe, tärkeä rukousaihe. Rukoilla ja rukoilla meidän kansamme päättäjien puolesta, että he eivät koskisi Israeliin, joka on Jumalan silmäterä edelleenkin. Vaikka tuo kansa suurta osin vielä ei tunne Jeesusta, mutta se kansa on edelleenkin, muistutan, Jumalan silmäterä. Ja sen tähden on tärkeää rukoilla, että meidänkin maamme päättäjät eivät astuisi niille alueille, joissa ollaan vaarallisilla vesillä. Jumala muistaa kyllä ja tietää kaiken. Ja aikanansa ne, jotka koskevat Israelin, joutuvat tuomiolle sitten siitä myöskin.
ja ovatkin joutuneet jotkut kansat jo tuomiolle siitä, ja joutuvat tuomiolle siitä, niin tämä on hengellinen taistelu. Se ei ole, kun puhumme Israelista, niin siinä on kysymys nimenomaan hengellisestä taistelusta. Rukoilla ja siunata Israelia. Rukoilla tietysti ensimmäiseksi myöskin sitä, että he löytäisivät Jeesuksen Messiaan ja vapahtajana. Se on se ensimmäinen rukous. Ja ilo on kertoa teille, että mä, täällä kun en kerto, mutta viimeksi kun olin talvella siellä Envision konferenssissa, niin silloin totesivat nämä pastorit, työntekijät siellä, että viime vuosien aikana Israelissa on tapahtunut voimakasta hengellistä herätystä. Niin että kun joku aika sitten laskettiin pitkään, että siellä on noin 20 000 messiaanista juutalaista, niin nyt lasketaan, että siellä on noin 35 ehkä enemmänkin messiaanista juutalaista. Melkein tuplaantunut muutamassa vuodessa. Sen tähden, että tuo herätys liikkuu nyt Jumalan kansan yllä. Ja tapahtuu se, että Jumala herättelee myöskin omaisuuskansansa. Miksi? Sen tähden, että Messiaan tulo lähestyy. Sen tähden, että Messiaan tulo lähestyy. Messias tulee pian. Se ei ole vain joku, meidän pitäisi ymmärtää, siis Jeesus tulee pian. Minä nyt käytin tätä sanaa Messias, Israelin kansahan odottaa Messiasta. Muuten on todettu, että tänä päivänä Israelin kansan keskellä Messian odotus, siis Jeesuksesta, se odottaa Messiasta, mutta puhutaan Jeesuksesta. Niin muuten se on jännää, kun kerran rabbin kanssa keskusteltiin, niin hän sanoi, että ne todettiin, että joo, meillä on kyllä ihan sama odotus. Te odotatte Messiasta ja me odotamme Jeesusta. Ja me tiedämme, että se Messias, joka tulee, on Jeesus Kristus. Muuten siellä on suuri joukko rabbeja tullut uskolle kyljessä. Kiitos Jumala. No niin, kun Raamattu sanoo apostolien aikana suuri joukko. Ja monia rabbeja, jotka eivät ehkä niin julkisesti vielä kerro sitä, mutta ovat tulleet Jeesukseen uskolleksi. Ja siellä on kiinnostus, varsinkin nuorison keskuudessa ja sotilaiden ja muiden keskuudessa, niin valtava kiinnostus uutta testamenttia kohtaan. Mitä se uusi testamentti oikein puhuu? Joo, ja oli helppo todistaa muuten juutalaiselle, että kuulkaa, se Messias ja se vapahtaja ja rabbi, jota minä seuraan, niin hän on Jeesus Kristus ja hän on juutalainen. Ja jos sä haluat olla oikea juutalainen, niin lähde sinäkin seuraamaan oikeaa juutalaista pelastajaa ja vapahtajaa. No niin, tämä on yksi tie kertoa sitä. Mutta nyt on kysymys siitä, että Messian todellakin tulo on lähellä. Ja viimeiseksi haluan tähän sanomaan liittää sen, joka on teille tuttu kohta Raamatusta tuo. Kun Jeesus puhuu hänen omasta tulemuksestaan eräänä päivänä, niin hän puhuu monilla tavalla vertauksilla ja monia vertauksia. Ja yksi vertaus, jonka te tunnette oikein hyvin varmasti, niin on tämä kun hän puhuu, että kun taivasten valtakunta on 10 neitsyjen kaltainen. 5 heistä oli tyhmää, mutta 5 oli ymmärtäväistä. Kun sitten kuulutettiin, että yltä saapuu, menkää häntä vastaan. Niin 2 asiaa, jotka sanottiin, että oli erittäin tärkeää. Siellä kerrotaan, mä nyt oion tässä. Ja sitten mä en ollenkaan kuuntele nyt sitä, että joku sanoi, että kyllä sun allegoria se on vähän erikoinen. Että nähän on nämä jumalusoppineet, jotka sanoivat, että ei sitä näin selitetä tätä kohtaa. Hyvänen aika. Silloin kun Pyhä Henki puhuu, niin se on miten tahansa, ei ihan miten tahansa tarkoita, mutta silloin kun Pyhä Henki puhuu jostakin kohdasta, niin silloin pitää kuunnella sitä. Ja nyt 2 asiaa oli tärkeää. Ensinnäkin se, että oli lamppu. Kaikilla näillä oli muuten lamppu. Näillä 5 sekä 5 tyhmällä että 5 ymmärtäväisellä. Ja lamppuhan puhuu aina, minun mielestäni Raamatussa, kun minä luen Raamattua, niin siellä puhutaan aina, kun lamppu, niin siellä kuvataan Jumalan sanaa. Että lamppu on Jumalan sana. Ja on ystävät erittäin, jälleen muistutan siitä uudelleen ja uudelleen itseään ja meitä kaikkia, että Jumalan sana on, niin kuin täällä Yrjö sanoi, ensimmäinen meidän elämässä. Amen. Ja haluamme pitää kiinni Jumalan sanasta, vaikka tässä ajassahan halutaan, niin kuin sanoin, repiä alas se Jumalan sana. Mutta me pidämme kiinni Jumalan sanasta. Joo, amen.
Ja toinen asia, kun heillä oli tämä sana, Jumalan lamppu, joka valaisee, niin kuin tiedätte, psalmi muun muassa sanoi, psalmi 105, sinun sanasi on jalkaini lamppu ja valkeus minun teilläni. Monia muitakin kohtia löytyy sieltä, mutta tämä yksi. Ja toiseksi, se lamppu oli, siinä oli öljyä. Ja siinäkin oli molemmilla öljyä lampuissa näillä sekä tyhmillä että ymmärtämisillä. Mutta sitten, kun matkaa kuljettiin, niin tämä lamppu ja öljy loppui siitä astiasta. Mutta ne, jotka olivat ymmärtäisiä, pitivät huolta siitä, että heillä oli öljyä vielä varallekin. Heillä oli varastossa öljyä. Eli he elivät, niin kuin tuossa äsken todettiin, tuoreesti pyhän hengen yhteydessä ja läheisyydessä. Sillä Raamattu minun mielestäni aina, kun puhutaan öljystä suurin piirtein, niin aina se kuvaa pyhää henkeä. Miten tärkeää on, että pyhä henki saa tietenkin myöskin valaista tämän sanan meille. Ja se pyhä henki, ja hän pyhä henki, ei se, hän on persona muuten. Pyhä henki on jumaluuden kolmas persona. Hän ei ole vain joku, niin kuin joku sanoo, voimavaikutus, jotkut tai puhuvat. Pyhä henki on persona. Jumalan kolmas persona. Siitäkin meidän tulee pitää kiinni, että Raamattu sanoo, hän on jumaluuden kolmas persona. Ja pyhä henki haluaa todellakin, että meidän elämme säilyisi hyvin läheisessä yhteydessä pyhän hengen kanssa. Niin kuin Ykä täällä sanoi, Yrjö sanoi täällä, että me täytymme pyhällä hengellä. Annamme pyhän hengen täyttää meidän uskon astiamme, sen lampun astian saadaan koko ajan täyttää sitä pyhällä hengellä. Elää läheisessä yhteydessä pyhän hengen kanssa. Se tekee meistä tuoreita. Se tekee meistä eläviä. Se tekee meitä voimallisia ja väkeviä Herrassa. Ja se tekee teistä myöskin iloisia ja onnellisia, uskovia kristittyjä, joista paistaa ja näkyy. Ei tarvitse kertoakaan ihmisille heti vielä puhumaan, kun ne ihmettelee, että mikäs kumman kaveri sinä oikein olet. Sinusta paistaa ja loistaa jotakin sellaista ihmeellistä. Näinkin on tapahtunut minunkin kohdalle, jopa minunkin kohdalle. Ehkä teidän kohdalle paljon enemmän. Mutta minunkin kohdalle on käynyt näin. Että ovat tulleet kysymään, että mitä ihmettä. Se on vähän sellainen outo ja kummallinen. No minä, että ei tässä mitään outoa ole. Mutta kun uskoo Jeesukseen, se antaa elämään niin kuin tällaisen rauhan, ilon ja voiman. Elämän, halleluja. Niin kuin Niilo Ylivainio, tuo Niilo Mäenpään se, että se on elämää isolla eellä. Se on elämää pienellä eellä, vaan se on elämää isolla eellä. Joo, näin se on, ystävä. Halleluja. Kiitos Jumala. Halleluja, sanoo meidän Niilo. Rakas veli, kiitos Jumalalle, Mäenpää Niilo, joka täytti nyt muuten 25 vuotta, te jotka olette Facebookissa, en kehota, jos ette ole Facebookissa, älkää menkää Facebookiin, se ei ole aina niin hyvä, mutta jos olette Facebookissa, niin siellä oli tämmöinen hyvä uutinen, että Niilokin täytti 25 vuotta, ja edelleen sydän palaa lähetystyölle, evankeliumin työlle, Jumalan sanalle, ja kaikelle tälle, halleluja! Ei ole ikäkysymys ollenkaan, tuossa Jorma, kun sä puhuttiin tästäkin äsken, että ei ole ollenkaan ikäkysymys. Ei, vaan mitä enemmän ikä tulee, niin sitä on enemmäksi, vauhti tulee kovemmaksi. Voima lisääntyy. Se valalle. Joo. Nuoret miehet kompastuvat ja kaatuvat ja väsyvät, mutta ne, jotka Herra odottavat, mitä sanoo Raamattu, saavat uuden voiman, halleluja, he luottavat sinänsä kuin koska. He juoksevat, eivätkä lähdy. He vaeltavat, eivätkä väsy. Joo, tuo pesä isä muuten kuule, semmoinen oikein kerta kaikkiaan. Mä sain hänen kanssaan olla muutamina vuosina aina rukoissa paastapäivillä. Kerran kun olin, mä olin Juvalla silloin muuten vähän aikaa autoa heitäkin pastorihommista, niin hän tuli sinne, niin mä sanoin, että nyt Veikko tuli puhumaan tänne. Vaan tuli puhumaan, niin ensimmäisenä näytti, että miten sitä ennen juosti. Ja kun juoksi sen rukoushuoneen päästä päähän, niin siinä ei mennyt kyllä montaa sekuntia. Hänhän oli kova pikajuoksija, eikö se niin ollut? Niin kerta kaikkia oli siinä ja tulta oli! Halleluja, kiitos Jumala. Ei ole ikäkysymys, silloin kun Veikko taisi olla joku, en muista mitä ikä hän pitää, mutta oli. Yli 80 joka tapauksessa, mutta voima oli!
Nuoret miehet väsivät ja kampastuvat ja kaatuvat, mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. Halleluja! Kiitos Jumalalle. Nyt räpsii. Joo, ja se tulee Jumalan taivaasta. Se ei tule siitä, että Johnny puhuu, tai Jussi puhuu, tai Vesa puhuu, tai Jykä puhuu. Mutta se tulee Jumalan taivaasta se voima. Herta kaikkia. Myöskin se parantava voima, jonka sä tarvitset tänään. Kiitos Jumalalle. Herra parantaa edelleen sairauksista. Kiitos Jumalalle. Hän tekee ihmeitä ilman määrää, niin kuin täällä kuulimme. Halleluja. Pitäkää me siitäkin kiinni, että meillä on Jumala, joka tekee ihmeitä ilman määrää. Gloria, Signor. Halleluja. Tässä melkein repii itsensä näköjään. Niin innostuu teidän kanssanne. Nahka käy pieneksi. Ei voi mitään, kerta kaikkiaan. Koska se tulee Jumalalta. Se ei ole meistä, mutta se tulee Jumalalta. Ja sinäkin vielä sanoisin näin, koen, joka tunnet heikkoa, että ei minä ole noin voimakas. Kuule, Jumala näkee sinutkin ihan yhtä lailla. Ja hän haluaa täyttää sinut voimalla. Tiedättekö, Raamattu sanoo, hän tekee heikoista väkeviä. Hän tekee heikoista väkeviä. Heikko sanokoon, miten se on. Minä vahva oon. Rikas sanokoon, eikö köyhä sanokoon, rikas oon. Kiitos Jumalalle. Näin meille erässä laulussa lauletaan. Minä lupasin tässä myöskin kertoa teille kaksi hyvää asiaa vielä. Sen lisäksi. Tämän lisäksi, mitä olette kuulleet. Niin. Täällä kuultiin monista hyvistä tapahtumista. Teillä on täällä hyviä tapahtumia kaiken aikaa. Kiitos Jumalalle. Ne vaan lisääntyköt. Amen. Ja ennen kaikkea Jumalan läsnäolo. Voima lisääntyköt uudelleen enemmän. Tähän Israelin juttuun liittyen, tuollahan on Tampereella tämä elämänmarssi, eli viikon päästä sunnuntaina alkaa klassisen lukio edestä kello 14. Minä olin mukana tuolla Helsingin elämänmarssilla, niitä on järjestetty myöskin Turussa ja Mäntässä on järjestetty, ja en tiedä onko muualla järjestetty, mutta joka tapauksessa en Tampereella, mutta ensi sunnuntaina elämänmarssi, jossa nimenomaan marssitaan Israelin puolesta ja tätä antisemitismiä, tätä inhottavuutta vastaan ja Israelin puolesta marssitaan siellä, niin jos teillä on mahdollisuus, niin menkää ihmeessä sinne elämänmarssille mukaan. Menkää joukolla mukaan sinne. Sinne itse sain olla siellä Helsingin marssilla. Meitä oli siellä semmoinen about 1000, ei ihan 1000 ollut, toiset aina. Minä en tykkää koskaan liioitella. Se ei kuulu Raamatun periaatteisiin. Täytyy puhua mieluummin siitä, miten on asia. Niin, vaikka mieluummin alakantti, mutta ei ihan alakanttiikaan, mutta joka tapauksessa siellä oli se suurin piirtein noin 1000, ehkä vähän alta 1000, mutta joka tapauksessa hieno joukko, joka halusi olla mukana tässä hengellisessä taistelussa. Jälleen sanon, hengellisessä taistelussa. Ei ole joku Israelin poliittista kantautta, vaan nimenomaan hengellinen taistelu Israelin kansan puolesta. Tämäkin elämarssi, menkää mukaan sinne, jos voitte. Sitten ensi lauantaina on tuolla Lappeenrannassa tämmöinen suuri Exodus-päivä. Jotka haluatte tietää enemmän ja olla mukana, olette varmaan mukana tarkoittaneet tietää tästä Exodus-työstä. Ja se on ICE järjestämä tämä Exodus-päivä ja se on Lappeenrannassa ensi lauantaina 17. elokuuta alkaen kello 10. Ja Ilma Kortelainen, mihin se oli? Joo, niin hän... Korpelainen, Irma sanoi, että siinä on järjestetty myös kuljetus. Joo, bussikuljetus lähtee Lederhofin edestä 7:30. Joo, että jos haluatte lähteä tuonne suureen Exodus-päivään, siellä on muun muassa Howard Flower tuolta ICEin meidän edustamme siellä Pietarissa. Sitten on Jani Salokangas, tietysti meidän nykyinen toiminnanjohtajamme. Minäkin olen siellä vastuussa myöskin osaltani. Sitten siellä on suurlähettiläs, Israelin nykyinen suurlähettiläs mukana tuossa päivässä. Ulla Järvilehto pitää siellä yhden raamattotunnin tuossa päivässä. Ja sitten myöskin nykyinen Pietarin juutalaistoimiston johtaja Orit Suarez on mukana tuossa päivässä. Muuten minäpä kerron teille, kun liittyy tähän Huber-juttuun. Te olette ehkä lukeneekin. Kelle teille tulee muuten sana Jerusalemista lehti käsi ylös? Aha, no sitten te tiedättekin sen tarinan, mutta kaikki ei ehkä tiedä, mutta jos teille ei muuten tuu sana Jerusalemin lehteä, niin tulkoon sekin myös, tilatkaa, saatte ihan ilmaiseksi hyvän lehden, ihan ilmaiseksi. Tätä ICE-toimisto voitte tilata, no niin se siitä, mutta tiedätte, että tämä Orit Suarez silloin 70-luvun alkupuolella
niin hänen perheensä joutui sellaiseen ahdinkoon, että tuota, he päättivät viimein, että he lähtivät pois täältä. Ja hänen isoisänsä oli niin korkea-arvoinen jossakin systeemissä, että hän pystyi järjestämään jo silloin sen, että he pääsivät perheenä lähtemään sieltä. Ja niinpä he lähtivät sitten perheenä sieltä ja tie kulkee Itävallan kautta. He menivät sinne Eva Huberin keskukseen, tulivat viimein ja siellä he saivat sitten vahvistusta ja voimaa ja mitä apua sille matkalle, kun oli matkalla Israeliin siis. Mutta menivät tänne Eva Huberin keskukseen, kun täällä oli se, mikä se nyt oli se Eva Huberin joku juttu täällä, nyt oli perjantaina, niin, liittyy tähän. Ja hän, Orit Suarez kertoi muuten, että hänen äitinsä oli kristitty, isä oli juutalainen, äiti oli kristitty. Ja hän kertoi sitten hyvin koskettavalla tavalla siitä, miten he kokivat, kun kristityt ovat valmiita auttamaan, jo silloin tietysti ja aikaisemminkin, mutta kertoi, miten kristityt ovat auttaneet heitä. Ja hekin saivat kokea sitten tätä kristittyjen apua. Ja aina kun tuota Oritin kanssa tuossa aina matkavarilla, tietysti hän on ollut 3 vuotta siellä edustajana ja tavataan, ja kun käy tosiaan siellä Pietarissa aina välillä, näitä käydään näitä yhdessä näitä tuota, hakemassa näitä juutalaisia, sanon, että rukoillaan, että nämä kaikki asiat onnistuu sinne. Orit aina sanoo, että rukoillaan. Joo. Se on ihana asia, herra kaikkiaan. Ja en tiedä, mitä kaikkia hän sydämessään on, mutta joka tapauksessa hän tietää, mitä on palvella Jeesusta myöskin. Ja siunataan häntäkin. Mutta jos teillä on mahdollisuus niin tuonne Lappeenrantaan tulla, niin kannattaa tulla kyllä sinnekin mukaan. No niin, amen, Herran nimessä. Amen. Am Israel, hai! Tarkoittaa Israelin Jumala elää. Mikä on? Niin, ihan, ota vähän pikkasen. Tässä tuota noin, Jerusalem Post-edessä oli juuri pari päivää sitten artikkeli, joka kertoi perusteellisesti siitä, mitä merkitsee Jeesus Kristus juutalaisille. Se erittäin myönteinen artikkeli ja opasti siihen, että miksi Jeesuksesta puhutaan väärällä tavalla ja ymmärretään väärällä tavalla juutalaisessa väessä sen takia, että ei ole kuultu tarkemmin eikä sen tiedon tähden, mikä on heillä tänä päivänä, kun ei uutta testamenttia lueta, niin ei ymmärretä asiaa. Ja tämä artikkelin kirjoittaja kertoi siitä, mitä Jeesus Kristus on juutalaisille. Ja sen artikkelin loppuun vielä oli kirjoitettu, että voi ottaa kyseiseen henkilöön yhteyttä ja tarkemmin vielä tietää asiasta. Pitkä hyvä artikkeli. Kuulkaa, Jumalan työ menee eteenpäin Israelissa. Se oli 2-3 päivää sitten ollut artikkeli. Ja toinen asia, mikä on koskettanut tänä iltana, minua ajattelin tuon vielä lisätä, sen verran, että kun puhumme tästä, mitä täällä Suomessa tänä päivänä tapahtuu lasten kohdalla, se tuli esirukouksissa esille, niin on äärettömän tärkeää, että muistamme rukouksin. Ja eräs henkilö on varmaan tullut oikein niin kuin semmoisen lapsen uskosta käytön ihan oikein se usko. Piispa Häkkinen, Mikkelin piispa, kuulkaa, kirjoittaa niin hyvää asiaa, puhuu niin selkeästi tästä asiasta. Joo. Hän todellakin on Jumalan ihmisenä nyt tässä asiassa. Hän sanoo näin, että virren veisaaminen, ruokarukous ja ylipäänsä kristillinen kasvatus kirvoittavat valituksia viranomaisille. Sen sijaan mindfulness, vuorikristallin näkemisen ja lapsi näkeminen ja lapsi jooga sopivat hyvin. Mm. Hindulaisuus ja buddhalaisuus ei näytä haittavan lainkaan. Risti seinällä on sopimaton, mutta uudishenkisyyteen liittyvä vuorikristalli sopii mainiosti. Tällaisia mietteitä tuo tosiaan piispa Häkkinen esille ja hän sanoi, että suurella voimalla ollaan ajamassa kristillisyyttä Suomesta pois. Ja meidän on herättävään kirjoittaa. Nyt on evankelioitava ja julistettava sanomaa Jeesuksesta, sanoo Häkkinen. Siunaamme piispa Häkkistä. Hänellä on selkeä näky, miten asiat täytyy olla. Ja
iloitsemme siitä, että Jumala laittaa tällaisia ihmisiä liikkeelle. Nyt ei muuta kuin muovetaan pasuna. Vähän pikkusen lanteita letkuttaa. Thank you.
takki päälle, eikö niin? Takki päälle, niin tunnin saarna alkaa. Täytyyhän sen verran kuitenkin laittaa, kun ollaan näin ihanassa kokouksessa ja toimikselle pitkästä aikaa saimme tulla. Kiitoksia vaan, rakkaat ystävät, olemme myöskin monta kertaa muistaneet ja siellä Turussahan ollaan nähty hengen yhteyden ja viimeksihän siellä oli sitten tämä Tuulan muistotilaisuus, ei koulu siellä, joka Tuulahan siirtyy sitten, että hän on siellä jo perillä. Varmaan aamunta huutelee siellä. Niin, en tiedä. Niin ylistystä joo, että koittakaa vielä, väijällä vähän aikaa, niin kohtapa suunnassa on. Ja me lähdemme. Siellä sanotaan, alkukin sanoi, että se on atomisekunti, kun me lähdemme. Eli se on niin pieni ajan yksikkö, että sitä ei voida, siis ei, sillä räpäys on hidas. Se on erittäin hidas. Mutta atomisekunti, kuulkaa, kun siitä lähdetään, niin siinä ei paljon, ei siinä kerkii paljon muuta kuin todeta, että ollaan sitten perillä lopullisesti. Se on aina, kun Sony päästään puhumaan, niin se vie aina sen saarnaan. Ensimmäinen meillä on ollut niin mahtava. 10 vuottahan me ollaan tehty tätä työtä yhdessä. Jussi tuli vähän myöhemmin siitä, että Jussin kanssa me ollaan aloitettu 1974. Siis aloitettu 45 vuotta, ajatelkaa, 45 vuotta on räpsähtänyt näin nopeasti. Ja nyt ollaan vielä tässä hengissä ja ennen kaikkea hengessä. Eiks niin? Hengessä, hallo, ja sehän on kaikkein väkevintä. Sieltä me Moskovasta aloitettiin tämä tosiaan tämä Raamattujen salakuljetus ja Kärsivän seurakunnan ja ensimmäinen tapaaminen oli missäs muualla kuin KGP:n päämajan edessä. Joo, heti kato paikalla paikalle vaan. Ja kyllä me tutisti, se oli sen pitkä kertomus, mutta oliko just tuossa kirjassa? Oli, se oli mainittu siitäkin tapauksessa. Se oli valtava ihme, että Jumala, niin kuin Soni on ollut myöskin siellä salakuljettajana ja sehän on muuten Raamatun ammatti ihan fiksu, että nimittäin Paavalikin salakuljetettiin sieltä muurin yli. Joo, siellä oli veli, kun silloin salakuljettiin. Oli. Se on hyvin raamatullinen. Siunattuja. Niin ja enemmän tulee totella Jumalaa kuin ihmisiä. Se on vaan näin, kuulkaa, ja sana ei ole kalendittu, ja sen tehän me ollaan erittäin kiitollisia. En käytä koskaan sanaa, että ollaan ylpeitä, koska ylpeys on synti. Me olemme kiitollisia, onnellisia, iloisia siitä, että me saamme palvella elävää Jeesusta tänäkin iltana. Ja niin kuin puhuttiin siitä, niin se on tuore voitelu. Se on tuore voitelu. Jos ei sitä heti aamulla tule, niin sitten aina pitää mennä vähän siitä, missä se vikaa. Eihän ylhäältä sieltä ole mitään vikaa siitä virtajohdosta. Se on täällä se katkaisijassa se vika sitten, eikö se ole? Jos ei oikein räpsi ja syty. Eihän se tarkoita aina sitä, että ollaan tuota, niin siellä valtavassa niin kuin virrassa ja tunnemyrskyt menee niin, että mullakin vaimo, joka on Satakunnasta, ihana vaimo, niin se aina sitten toputtelee, no niin, nyt vähän rauhallisemmin siitä, että älä muuta, kun mä ymmärrän, että sulla on niin, että älä nyt vielä saarnaa enää. Mutta hei, kun se tekee niin, että kun täällä laulaa, niin kyllähän se vaikuttaa, eikö niin? Yölläkin minun sisimeni kehottaa, sanoo psalmit. Yölläkin minun sisimeni kehottaa. Halleluja. On se olkaa valtavaa. Elää Herralle ja palvella ja sen tähden, niin täytyy sanoa, että kaikki on suurta armoa, että me saadaan olla tässä. Hienot työtoverit, mulla täytyy sanoa, että meitä on 8 tosiaan. Ja yksi syy, minkä tähän me tosiaan on se, että me haluamme olla luonnossa, Jumalan luomassa luonnossa mahdollisimman paljon. Paavali vietti aikaa. Jeesushan sanoi, että tulkaahan ja aution paikkaan levähtääkää, kun tuli jotain menijöitä hirmuisesti, eikö niin? Se on hyvin raamatullista mennä tuonne luonto. Nythän vihollinen yrittää viedä kaikki vaan yhteen nippuun, eikö niin? Eli nythän pitäisi vaan, niin kuin Jumalakin sanoi, että levittäytykää. Kain rakensi ensimmäisen kaupungin ja se oli synnin sokaisemmilla arvoilla tehty, eikö niin? Kaupunki, anteeksi vaan hämillinen, en tarkoita sitä, että me ollaan nyt täällä synnissä, mutta tarkoitan vaan, että Jumalan tahto oli levittää nyt mitä. Enemmän ihmiset menee kasaan, sen enemmän siellä se pahuus lisääntyy, eiks niin? Niin, tyhmyys tiivistyy, anteeksi vaan. Joo, tää ei ole politiikkaa, me ollaan sitoutumatta myöskin Marttonin ääneen, jossa työtä me ollaan tehdään Jussin kanssa. Ei me olla puhuta politiikkaa, mutta me saadaan puhua mitä Raamattu kertoo, eiks niin? Niin kauan kuin se on mahdollista, niin kuin me miettisin Aki sanoi, että jos ne vaikka linnaa heittää, että minä sanon, että homous on syntiä,
Ja tuota, islami on, tuota, no, niin se on syvyydestä se oppi. Joo. Niin jos se heittää vankilaan, niin ilmari ne maksaa sinnekin palkan. Niin, eiks niin? Tosi aika pientä se. Aika pientähän se tää eläke. 24 vuoteen mekin tehtiin töitä päämärkänä. Eikä saatu mitään eläkekertymää. Mut voi että sentään, kun mä sitä kerran mietin, niin se oli ihanaa, kun Pyhä Henki tulee aina avuksi. Eiks niin? Puolustaja. Hän johtaa kaikkien, auttaa meitä. Ja aina kun tulee se stenkkapotila, niin muista rakkaat ystävät, että Pyhä Henki tulee avuksi. Niin mulle Pyhä Henki sanoi, kuule, älä sinä Vesa huolehdi näistä Ilmarisen maksamista eläkkeestä pienistä. Minä olen sinun eläkkeesi. Kyllä Herra, kiitos. Tämä riittää. Tämä riittää. Kun Jumala puhuu ja antaa meille aivan niin kuin tuo, että ensin etsimme Jumalan valtakuntaa, vanhurskautta ja olemme siinä, niin se on se tärkein asia, koska tätä aikaa vaan. Jos me olemme tähän aikaan laittaneet toivomme, niin mitä Raamattu sanoo? Me olemme kaikkia muita ihmisiä surkuteltava. Ja minä uskon, että täällä ei ole ketään, jota tarvitsisi surkutella. Ei ole. Vaan me olemme laittaneet toivomme siihen, niin kuin tämä veli jo saarnasi enää sitä Jeesuksen tulosta, koska yksi syy, minkä tähden minä siitä aina puhun, Pyhänkin sanoi, että me saa muista nyt tästä lähtien, jos haluat olla minun uskollinen palvelu, ja muista puhua aina, että Jeesus tulee pian. Minä haluan mainita tänäkin iltana siitä, koska itse Uusi Testamentti puhuu siitä, kuinka monta kertaa, alkaa pojat vastata, kun tämä on. Pojat tietää tämän. Kuinka monta kertaa Uusi Testamentti puhuu Jeesuksen toisesta takaisin tulee, tai Jeesuksen tulosta? Onko 100 kertaa? Onko enemmän? 200, onko enemmän? 300, onko enemmän? On. 325 kertaa. Eli uudesti syntymisen pelastuksen jälkeen toiseksi suurin sanoma, ja oikeastaan tärkein sanoma on, että Jeesus tulee takaisin. Eiks niin? Meidän tulisi julistaa sitä, rakkaat veljet, Jorma julistaa, mä tiedän, te väkevät veljet täällä vanhemmista, julistatte tätä evankeliumia. Muistutetaan toisiamme niin kuin paljon, että kun me näemme sen päivän lähestymään entistä, niin muistutetaan toisiamme, että Herra tulee. Eiks niin? Ja tää joukkohan on hääjoukkoa. Ja se on ilosta joukko, eiks se ole? Joo, ei häihin mennä mutrusuulla, ei, vaan iloiten. Oletteko te nähneet, kun häihin mennä, voi surkea sentään, kun tuli hääkutsu. Nyt sinnekin pitää mennä. No, tietysti jos juhannuksena häivi, suomalaisessa tahtoo olla kova. Mutta tarkoitan, että se on iloista joukkoa, me ollaan kuka Karitsan häihin menossa. Ja jos me ollaan välillä mutrusuulla, että ei ole sitä, ei ole niitä vaatteita ja pikkusen tulee kurttua ja tulee potkukelkan jälkiä tänne tuota. Niin me ollaan kuitenkin Jeesuksen morsiamme. Niin. Ei olla, ja täälläkin voi tapahtua vaikka suuria ihmeitä. Niin kun ajatelkaa Joosua ja Kaleb, niin Kalebista sanoi, että hänen näkönsä ei ollut hämärtynyt ollenkaan. 80-vuotias kaveri. Ei ollut hämärtynyt entistä samat voimat tallella. Eikä hän jäänyt sinne Jordanin rannalle, jaa, nyt on luvattu maa valloitettu, eikä hän jäänyt, että sinne, että rakennetaan pikkuinen mökki tohon ja laitetaan laiturin ja ruvetaan onkimaan, niin kuin se on hieno juttu, vähän virvelit varmaan siellä. Ei, vaan Kaleb sanoi, että anna minulle tuo vuoristo vielä. Siinä se on, kuulkaa rakkaat ystävät. Ei ole iästä kysymys, se on sydämestä kysymys, sitä Jumala kysyy meiltä. Minä olen ollut tuolla saanut olla tuolla ihanan Vehkäjärven rannalla, josta Jormakin tietää vaimonsa ja perheen kanssa. Meillä on siellä ollut tuota toista kesää nyt tämä synnyin huila, jossa minä olen muuten syntynyt. Minä olen peräkammarin poika. Kyllä. Eli siellä Vehkäjärven rannalla huilassa peräkammarissa kätilön avustamana. Isä oli rukoilemassa siellä siihen aikaan ja sanoi, että tulla sinne synnytyksiin mukaan, nykyään saa mennä, se on ihan oikein, näin pitäisi ollakin. Isä vaan rukoili, käveli siellä ikkunan takana ja kaikki meni hyvin. Siellä minä olen syntynyt ja on ollut ihana tämän kesän ja viime kesän aikana rukoilla siellä, hiljentyä. Ja mä koettelin just niin kuin tuossa, että nyt kun mä tuli tämmöinen pikkuinen juttu, mitä Ilmarinen vähän maksilee silloin, tai maksaa ihan säännöllisesti kyllä, mutta
Niin, mutta kuitenkin, nyt mulla on aikaa täällä ja tulee kehnyt olo, että nyt mä saan sellaiset kuule voimat, ja menin siinä vähän niin kuin ulossa, että kerta kaikkiaan annetaan nyt sanaa, ja nyt semmoista rukousta, niin kuin monesti on, totta kai Jumala myöskin tätä antaa. Mutta pyhähenki on sitten niin ihmeellinen, kun hän näkee sydämet, niin pyhähenki alkoikin, koskaan pyhähenki ei koskaan uhkaa, eikä syytä, vihollinen syyttää, muistakaa aina tämä ero. Pyhähenki on lempeä, se aivan niin kuin semmoinen tuulen hyminä täytti sen. Silloin toukokuussa, kun mä menin viettämään näitä päiviä, niin pyhähenki sanoi, että kuule Vesa, minulla on sinulle asiaa. Minä haluan, että sinä nyt tämän kesän aikana laitat vauhdit pois, laitat nämä pyyntölistat pois, tee sitä, tee tätä, keskityt kuuntelemaan, mitä minä haluan sinulle puhua. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon viettänyt hienon kesän siellä syntymäkodissa. Jos on 64 vuotta sitten, sain syntyä ja sitten tietysti sitten se uudesti syntyminen, joka tapahtui muuten Hämeenlinnan helluntaiseurakunnan leirialueella ensimmäisen kerran. Kuinka moni tietää, mikä on tuo Hämeenlinnan helunta? Osattiin siellä ensimmäisen kerran kohtasin Herran, venäläisen Arvo, joka on jo Herran luona, myöskin Mänttärin Raivo oli työntekijän. Valtavia leirejä muuten siihen aikaan, valtavan rukolla näiden lasten työn puolesta. Kunnes sitten 72 Jumala otti kiinni ja uudisti minut Turun helluntaikonferenssiin, ja silloin myöskin kutsu tuli tähän työhön, niin olen kokenut sen, että nyt erikoisesti Jumala haluaa ottaa jokaisen meistä uudestaan sille työpöydälle ja alkaa valmistelemaan sitä lähtöä varten, eikö niin, että häävaatiot olisi kunnossa, ei olisi tahraa eikä ryppyä. Se on valtava asia, kun täällä laitetaan asiat kuntoon, eikö niin? Se on kuulkaa valtava pyhä, niin ja mä ajattelin, että nyt mä oikein täällä täytyn. Mutta kuulkaa, siinä kävi niin, että pyhäkään alkoikin tyhjentämään. Se on vähän niin kuin ilmaa vedetään pallosta, voisi tulla aika ruttunen olho, eiks niin? Ei tullutkaan niitä valtavia huvauksia, vaan ei. Kuule, ruvettiin tyhjentää. Mitkä on sun motiivit? Onko sitä, onko tätä, mitä asioita? Onko jotain, juuri niin kuin Jussi puhui, onko jotain, kenen kanssa pitäisi vähän sopia näitä, onko vaimon kanssa, onko kova sydä. Kaikkia näitä asioita joudu uudestaan luotaamaan siellä. Eikä se ole sitä syyttämistä. Se on hienovaraista, hellää, huolenpitoa, kun pyhähenki alkaa puhumaan. Sen tämä sanon rakkaan, viettäkää aikaa luonnossa. Mullakin joskus on niin väkevä se kokemus, että mä tykkään myöskin kalastaa, enää sitä metsästä. Ja Vehkäjärvi on muuten, että yllätäkää kaikki tulko nyt sinne kalastaa. Se on yksi kalasin järvi, mitä minä tunnen. Jorma voi vahvistaa sen, eiks niin? Niin joskus oikein se pyhähenki semmoinen puhevaltaa, semmoinen valtava, ihan kun mulla on onneksi sähkömoottori, se ei verran kovaa meteliä, ja se on ekologinen, se on muuten hyvä peli uistelussa. Joskus mä kerran kuitenkin havahdun hyvän näkökulman, mä olen kohtannut se saarta päinille, tuli semmoinen olo, kun oikein kerta kaikkiaan kokee sitä pyhän hengen läsnäoloa. No ei Jumala koskaan tee mitään vaarallista meille, mutta tosiaan edelleen haluaisin tätä painottaa, että ollaan Herran edessä, vietetään aikaa, Jumala haluaa puhua, johtaa. Paljon helpompi on olla pyhän hengen johdatuksessa, kun lähdet aamulla, niin kuin joku sanoi, kun aamulla lähdet ilman rukousta tai sanaa, se on ihan niin kuin hyppäisit laukkaava hevosen selkään, se koko päivä on sitten yhtä laukkaamista. Eikö se ole paljon parempi olla täsmällisesti siellä, minne Jumala johtaa sinua, hengen johtoa. Ja onnistuu vain silloin, kun me vietämme aikaa ja olemme Herran neuvot. Siellä Jumala valmistaa nyt morsientä sinua ja minun ylösot. Ja haluaa puhdistaa niin, että me olemme myöskin sielujen voittajia, eikö niin? Amen. Eli sanoittakin voidaan voittaa, niin kuin Soni sanoo, kun se voidaan lukea jo kasvoista, mitä Jumala haluaa tehdä. Paavalin sanat vielä tähän loppuun ja sitten yhdessä. 2 tuntiahan se Jorma sanoi, että se oli se minimi, eikö ollut? Mutta jos herra Soni, ihan 3 vuotta pidetään, kutsumme aina silloin tällöin itsemme. Koska tämä on kuitenkin hyvällä keskipisteellä, kun tullaan tänne, ei ole pitkät matkat. Ja ihan Suomihan on, vaikka se on pitkä maa, mutta se on kuitenkin täällä on helppo liikkua. Niin Paavali sanoi siellä Romalaiskirjan 12:12, nämä haluajat, olkaa toivossa iloiset, ahdistuksessa kärsivät ja rukouksessa kestävät. Nämä 3 ajatusta. Toivohan meillä on siitä uudesta elämästä, uudesta Jerusalemista. Se on muuten tilaa niin paljon, tuossa joskus mietin,
Jussinkin vähän neliötä pikkusen lisää, no et sä enää tarvii neliötä hirveästi lisää, kun sulla on perhe on lähtenyt, kuusi lasta on lähtenyt jo maailmalle, eikö niin? Yksi on vielä kotona. Ai yksi on vielä kotona. Niin, siellä on joku laskenut, Uuden Jerusalemin mitat on 2600 kilometriä kertaa 2600 kertaa 2, eli siis kuutio. Niin joku oli laskenut sen tilavuuden, että jos olisi 100 miljoonaa kristittyä, niin siellä riittäisi 25 000 kappaletta 25 neliön asuntoja jokaiselle. Kuulitteko oikein? Joo, jokainen matikka voi päin laskea, mutta onhan niitä enemmän tietenkin kuin 100 miljoonaa, mutta tämä on laskettu vain sen mukaan. Et niin suuri, ja voihan olla, että Jumalan mitat on vähän erilaisia. Sekin on, mutta se meillä on annettu vain nämä rajalliset. Mutta onhan siellä tilaa joka tapauksessa. Ja hän meni valmistamaan sinulle tilaa. Että jos täällä tulee vähän murku, että ei ole rahaa, tai ei ole sitä, eikö ole sitä tätä. Musta aina, että perillä sitten palkka maksetaan. Täällä eletään päivärahoilla. Näinhän se menee. On se kuulkaa valtava palvella Herraa ja tosiaan ei ole ikäkysymys, ei ole sukupuolikysymys. Ja tuli valtava rukousaihe, että niin kuin Raamattu sanoi, että miehet, ensimmäisenä, eikö niin? Miehet kolkat alle Jeesuksen nimessä. Perheiden päättävää mallia, mitä palvellaan Herraa. Tämä oikein rukoillaan tällekin. Ei naisia, naiset on valtava hyviä, koska nehän yleensä miehen pään kääntää sitten. Joo, okei. Okay. Mutta harmonia, vihollinen sotkee ja tuo kaaoksen. Jumala on järjestyksen Jumala. Ja hän haluaa, että järjestys tulee myöskin pysyä seurakunnassa ja perheiden keskellä ja rukoilla. Rukous on paras, kuulkaa. Tykki, joka tappaa vielä nykki. Joo, mä tarkoitan, että vihollinen tarkoitan, että se... Tai mulla on tämmöinen just, että sotahan on voitettu, eikö se pojat näin ole? Taistelu on hieman vain kesken. Kolkatalla on maksettu, niin kuin täällä puhuttiin. Kaikki on hoidettu jo kertaveolla, voidaan sanoa, niin kuin savolainen. Mennään Herran nimessä, luotetaan tulevas ja sitten, jos välillä ahdistaa ja masentaa, sekin kuuluu, eikö? Niin me ollaan vain ihmisiä. Paavallekin joutuu kirjoittamaan näin. Jumala, joka masentuneita lohduttaa, lohdutti meitä Tiituksen tulolla. Onko tuttu, että välillä masentaa? Ahdistaa. Siinä on monta syytä ei mennä. Mutta se, että tämä kuuluu tähän taisteluun, mutta sitten tulee päivä, jolloin ne loppuu. Ja toisaalta Raamattu sanoo, että sodassa me väkeviksi tullaan. Eikö niin? Joo, näin se vaan menee. Voittoa ei saada ilman taistelua. Ei. Että pidetään se ihan, ja pitäkää pelkänä ilona, eikö niin? Kun joudutte moninaisiin jopa Raamattu sanoo, okei. Ja sitten rukouksessa kestävät, ystävät, muistetaan se. Meillä on taistelu, kun me nähdään tämä, olen tuo nyt Facebookin, vaikka sinä sinuttiin kielletieteessä käyttää, mutta Jormakin näki sen kynttilän, näitkö Jorma sen? Eikö ollut hieno kuva? Vaikka itse kehunkin vähän. Niin siinä pyhäänkin sanoi, kun toisen yö oli todella lämmin se, istuin siellä terassilla, kun se on rakennettu se, huvilla vuonna 1946, niin se on rakennettu melkein siihen veden päälle ja myöskin sauna, maailman paras sauna on muuten siellä. Niin, sytytin sen kynttilä, katselin, niin siinä mä näin sen elokuisen illan pimeyden. Ja kun se yksi kynttilä, kun se valaisi, kun sen sytytti, kuulkaa. Ja mehän ollaan, sinä olet maailman, sinä olet valo, eiks niin? Joka Kristus valaisi sun sydämet ja sä oot siellä pimeydessä. Eikä tosiaan kiroilla tätä maailman pahuutta, vaan sytytetään se kynttilä, eikö niin? Se on se rukouksen kynttilä, palakoon se meidän jokaisen alttarilla. Niin pimeys väistyy, kun yhden kynttilä sytyttää. Jumala pitää väkeviä Raamattu tunteja, kun mennään hiljaisuuteen odottavaa Herraa. Joo, siellä kalastusjutussakin, kun ei vaan liikaa sitten keskitytä ja sitten voi ruveta saaria päin. Okei, noustaan rukoukseen ja yhteiseen kiitokseen. 2 tuntia nyt suurin piirtein tulee. Ja normaalistihan meillä on 3-4 tunnin kokouksia. Lähetyskirjoitille mennään, niin siellähän uskovaiset ketsoa intiaanit lähtevät, kun aurinko nousee, lähtevät sieltä majoistaan kaukaa kyliltä, lähtevät tulemaan kokouksia. Auringon noustessa tulevat, se koko päivä vietetään seurakunnassa. Ja sitten kun aurinko lähtee, tiedetään, lähtee laskemaan, sitä lähdetään paluumaan. Koko päivä on sitä Jumalan palvelusta yhdessä. Eikö niin? Se on mahtavaa, että sen tähden aikakin menettää. Niin kuin joku sanoi hyvin, että Jumala ei ole luonut kiirettä, vaan perkele on itse kiire. Ketsun kielessä ei ole minuutkin ainoastaan,
varttitunti. Niin, varttitunti. Eli aina aikaa Herralle, kuulkaa, se tulee aina takaisin, muistakaa. Koska hänessä me olemme, elämme ja liikumme. Halleluja, kerta kaikkiaan. Herra, me kiitetään oikein, että saadaan näitä Toimiksen ihanan seurakunnan kanssa oltu tänä iltana. Ja Herra, jääkö sinun sanasi puhumaan, kun meidän äänemme vaikenee, Herra, anna niiden mennä suodattua pois, mutta Herra, ne knopit, mitä sinä olet antanut sanasta, jääköön sinne sydämen maaperään. Että tuottaa runsaan hedelmän, sitä me oikein pyydetään. Että teet syvää kyntöä, puhdistat ja pöytät, Herra, meitä sinun morsianta ylösottoa varten, koska häät on tulossa, Jeesus, sinä saavut. Herra, haluamme olla valmiina öljynä, lampussa palavina, kertoa muillekin, että Jeesus, sinä pelastat. Sinä haluat antaa uuden elämän, muuttaa kaiken uudeksi, hallelujaa. Herra, siunaa tätä rakasta seurakuntaa, vanhustoveljiä, työntekijöitä, kaikkia keittiötä myöten, kaikkia rukoilijoita, Herra, lastentyöntekijöitä, nuorisotyöntekijöitä. Herra, kaikkia siunaat ylitse vuotavasti tätä seurakuntaa, hallelujaa. Täytä pyhällä hengellä voimalla, anna sanasi elää voimallisesti Hämeenlinnassa. Herra, me kiitämme siitä, mitä teet Suomen alueella vielä. Me kiitämme siitä voitosta, joka on saatu Golgatalla aikaan. Jeesus voitti kaiken pimeyden vallan, synnin, sairauden ja kuoleman viimeisenä hän kukisti. Halleluja. Herra, näin me siunaamme toisia, me jäämme pyhänkin johdatukseen, armoon ja siunaukseen tulevina päivinä. Herra, anna meidän olla palavia ja eläviä. Täytä meitä voimalla, täytä meitä rakkaudella. Anna meille johdatusta siellä, missä me liikumme, pyhän hengen siunausta. Kiitos siitä, että saamme olla sinun työtoveruudessa. Olet armosta pelastanut ja armosta me pääsemme myöskin perille. Jeesuksen nimessä olkaa siunatut. Jos täällä on profetia tai muuta, niin ollaan tässä vielä hetki tuota. Herra Jeesus, Herra Jeesus. Jeparala vuode perlaade. Herra Jeesus. Joo, Herra Jeesus. Sitten veli Haverinen varmaan tulee tähän. Sinulla on jotain kerrottavaa.